Onnittelut Tutolle tietysti voitosta. Tulos on se, mitä pitää kunnioittaa. Meidän peliesitys oli tänään sellainen, mitä se on ollut tässä aika monta viikkoa, että tietyllä tapaa mun mielestä kahden kasvot joukkueessa, että siellä oli hyvä pelialoitus tähän hässäkkään asti, kun tuli jotain jäähykalapalikkiä siinä ja sen jälkeen siihen asti pelattiin musta tosi ryhdikkäästi ja oli hyviä maalipaikkoja ja peli oli hyvä hallussa. Se eka erä loppu siitä eteenpäin, peli kääntyi sitten taas ylösalaisin, tosi tyytyväinen toiseen erään. Mun mielestä niin kuin erittäin ehjää pelaamista. Halpa maali, yksi siihen, mikä kuuluu taudin kuvaan tällä hetkellä, että niitä semmoisia niin kuin vähän ilmaisia, vähän halvanolosia niin kuin omasta näkövinkkelistä, niin niitä vaan pelissä tulee semmoisia hups hei maaleja. Ja kolmas erä niin oli tarkoitus ryhdikkäästi ajaa takaa ja 10 minuuttia jatkaa valitulla linjalla ja sen jälkeen ottaa sitten niin kuin B-suunnitelma käyttöön ja 4-1 tilanteeseen asti vielä jaksettiin, mutta sen jälkeen kyllä sitten taas tuli ne huonot piirteet näkyviin, että huonoa puolustamista ja oltiin väärällä puolella ja kiekkoa haudattiin omassa lavassa viikkotolkulla omalla alueella. Että on hyvin mielenkiintoista ja hyvin haastavaa valmentajalle. Että hyvä asia on se, että siellä pelissä niin kuin näkyi niitä hyviä juttuja, mitä meillä on tuossa ollut ja sitten tietysti toinen huono puoli on se, että ne huonot asiat, niin niiden takia peli hävitään. Mutta arvokasta oppia taas kerran ja tälläkin joukkueella, vaikka siitä miehiä poissa on aika monen liuta, niin tälläkin joukkueella pitää vaan vastuuta oppia kantaa ja huomenna Lempäälässä taistelu jatkuu. Joo, mä kiitän nuorempaa kollegaa erittäin hienosta kiekkopelistä ja niin kuin ihmiset on nähnyt, niin jos haluaa hyvää kiekkoa nähdä ja jännittäviä matseja, niin tulee tänne. Ja samalla Petriä niin kuin aivan loistavasti heidän alkukaudestaan. Se on hienoa, että tämmöisiä ilmiöitä syntyy tähänkin sarjaan. Omistani totean sen, että mä kerron, kun täällä oli meidän VIP:t ennen peliä, kun käytiin mä toistan nyt niin kuin julkisesti ne samat asiat. Meillä on kolme ylpeyden aihetta, mitä nyt tässä niin sanottuna mun aikana mennään. Eli meillä on tämä matkavauhti 1,7% ja se edellytti voittoa tänään. Saatiin se toinen ylpeyden aihe, että me ei hävitä kahta peliä koskaan peräkkäin. Se piti nyt jo 27 peliä ja sitten meillä on tässä, kun siinä on Pukemaan pääsee vaan säännöllä 18+2, meillä on äijä, että ole valmis, kun ovi aukeaa. Et mä en kerro, milloin se aukeaa, sun tehtävä on valmistautua, jos katsotte jonkun nuoren Viitaniemen ja kumppanien pelaamista tänään. Niin se symboloi sitä, että sanotaan niin kuin se, ehkä ne kolme mun perusoppia, niin mä oon mielestäni, että jos jotain kolme pistettä kunnioitan, niin se oli tänään, että loistava vastustaja ja perjantai-ilta ja kolme pistettä, että melkein se voisi symbolisoida, kun tässä on tätä kukon vettä, niin se vaihtuu tuo Hirvesalossa ja kukon ruskeaa. Se on siinä.